Aina kun Noba puhuu nuoruudestaan ja vanhoista hyvistä ajoista, isä joutuu levottomuuden valtaan. Hän pälyilee ympärilleen tai pelleilee typerän näköisenä yrittää saada kaksosten huomion kohdistumaan itseensä. Isä hermoilee turhaan, sillä kaksoset eivät tunnu olevan kiinnostuneita perheen muista jäsenistä, vaan vain itsestään ja toisistaan. Silloin kun isä ei enää kestä kuunnella Nobaan tarinoita, kysyy hän Nobalta, mitä Ojiille tapahtui. Silloin Noba hiljenee, hänen silmissä ilmestyy vettä. Se tekee isänkin surulliseksi. Kaksosetkin hiljenevät. Isä on huolissaan Naon unettomuuden lisäksi tämän pituuskasvusta. Nao on itsekin huolissaan. Nao säälii niitä beitokilaisia, jotka ovat ylittäneet standardipituuden. Jotkut heistä käyttävät kiellettyjä kemikaaleja estääkseen liiallisen kasvun tai jopa kääntääkseen sen miinuskasvuksi. Mutta aineilla on sivuvaikutuksia. Nao näkee joskus pitkiä kaupunkilaisia, jotka joutuvat kulkemaan koko elämänsä kumarassa. Sellainen vääristää ihmisen.